cast there and the thunder will take here. NFS Beats. Nice. Take. Ollaan sovelta. Ei se mitään. Huomu on hyvä. Now we're gonna start the fishing. So today it's going to be a mixed fishing again. We are fishing zander, perch and pikes. We are fishing all the fishes what's eating like small fishes. And today it's a warm day. Let's see how it's gonna be. And here is our rods for today. I think here is a little bit too much, but you need to be sure that you have everything for every situation. We've been eating. We tried to start 10 in the morning, but now the clock is almost 3 and we haven't done anything smart yet. So now we have started. Bass Pro Shops. Are you trying to fish perch today? Is there something what you haven't told me? That you came here to fish perch? Yeah, I'm fishing perch with Speedfluga rod. Today we announced a new style for perch fishing with river fishing perch with Speedfluga. That's true. I have this one. I'm casting strong weights and small wobblers. You can see here. Small wobblers with the heavy weight, and it's too powerful for perch. So Ose is fishing little bit grounder. I'm fishing little bit more outside, deeper. And I'm using a Yerk and he is using a Big Shad Junior. Tänä vuonna tää ei ollut mikään kummonen. Teet tommosia nopeita kelauksia ja sit välillä vaan pysäytät ihan. Kato, siinä kävi. En mä viitti koukuttaa tommosta pikkusta turhaa. We don't want to hook it. Hook it. It was so small. And yes, we don't got pickers. So little bit of stream here. So it's difficult. The spring has been so dry. It's difficult to fish with this spoon techniques what I use in deep water without a current. Hyvä. No, yeah. Fish on now. Let's hope it's a rainbow. Se on niin laista. Is it a pickers? Tää on varmaan pikeä kanaa, mutta se yhtäkkiä siitä. Sitten kirja laittaisi kyllä enemmän vastaan. We can't know. Onnistaako tää? It's a pickers. Kato. Heti heitetty shadilla vittu. We tried to fish pike with the shads and Yerk, and then I just tried one fucking shot with that jig. And instantly I catch a pike. Irti vittu. Ei, mulla on parempi ohjelma. Fish on. Fish on. I think it's a pickers or big perches. Nothing anymore. Dead. Ihan tiedätkö semmonen official haastattelu Jan Fishing. Okei.
Let's try with the banana. Cast there and the thunder will take here in that line. Ui, sieltä otti. Nyt on kuha. It's thunder. Ei oo mikään pikkunen hei sitten. Yes. It's a huge one. Huge. Thunder. Oh, nice one. Take. Wow. Nice one. Katsotaan se äkkiä tästä. Mulla se vittu 78. Ota mä käännän sen. Toivottavasti tää ei saa sätkyä. Something like 76. Mä istun tässä vaikka. On kyllä vittu jäätävä pölli. Kestää sitä Päästään. Kestää sitä vettä. Älä nyt laita veden alle. Hyvin meni toi piikki tonne pihalle. Joo, mä istuin nyt ton haavin päälle, meni haavi vaan. Meni kokonaan rikki. Ihan kokonaan. No niin, no sit me otetaan vähän sovelta. Mutta ei se mitään. Me ollaan tykätään sovelta. Minkä grammonen nuppi sulla on? 7. 7. Ihan perusvajoitukseen otti. Kyllä mä tunnistin heti, että se oli kuha. Niin kuin varmaan huomasit. Ei oo. Tää tuntuu pienemmältä tää kela kuin toi mun. Sulla on vaan isompi kampi. Niin, mut mun mielestä sen pitää näyttää myös. Sulla on vaan paljon, sulla on vähän isompi kampi vaan. No, onko se vähän pienempi? Saman kokoisia ne on. Pitäis olla rakenteeltaan melkein sama kela. Joo. Sama mikä tuo mun toinen vapaa on 73. Vähän ehkä turha pitkä. Ui Kävi. Kävi heti kun mä alan jotain spedeileen. Se oli hauska. Yksi kaveri kysyi multa joskus. Eiks perholla oteta vaan lohikaloja? Kyllä, ja niitä vaan otetaan. Haluat saattaa keuliksi? Tää voimme se oma. Otetaan. Niin, sen takia sä kyselit vähän hintoa, kun äijä päätti, että toi lähtee nyt kyllä toris vaihtoon. NFS Beats. No. Ui, näit sä mikä tälli? Ei ollut, nyt ei ollut mikään pieni. Huh. Ei perse, se oli oikeesti aika iso. Kyllä otti nenille varmaan. Sitten tälleen kun siellä kävi. Just oli sanomassa tälleen kun pysäytät. Niin. Tää jerkkaaminen on kyllä yhtiin lempipuuhin. Noi tärpit on niin sairaat. Vähän isomman alueen. Joo, kyllä tähän joku kävi lyömään. Tää on ihan uusi jerkki.
Ui, Ja vittu ei jää kiinni. En tiedä, se voi olla, että ne on niin pieni. Kato, näit sä taas? Se on tossa. Suunnilleen. Nyt on hyvä borre. Joo. Otti lusikkaa suoraan. Ei helvetti, tää veti nyt jonnekin kasviin. Kirrenit ei ihan tälleen kelaamalla tuu. Kiva porra. Ei tää mikään niin iso kyllä ollut. Luomu on hyvä. On tosi hieno, kato. Joo, komeita pornutua. Äijä puhuu nyt silleen, kun me oltais saatu niitä useita. Suomella on tuossa miehellä. Ui, siitä otti. Ellei tää, en usko, että on hauki. On se hauki. Varmaan ottaa sen sun vapaas kiinni, kun tulee tosta toi jyng. Do notches. Ei, mä saan joulukuussa kirjeenkin silleen, että mä laitoin puntivaapu. Itse asiassa saatiin kiintiö täyteen. Tylsää sulla on, että tuli jossain vittu Kaksi päivää joulukuussa tullut tälleen heittää punttia. Vittu paapukka. Kuinka paljon splitti äijää on vetänyt, että sä oot päässyt tollaseen mentaliteettiin. Kaikki pitää kokeilla. Mitä vittu? Ja äijä muista Gorilla Green. Vision. Joo, ois tuo. I'm not sure. Pikses. Se on vittu, heitä Johnny Jerkki, että se on vittu mitään, mutta jumalauta kyllä sitten kun heittää jigi, tulee saman tien. My friend, take it easy. Sehän lähti. Se ei kysely. Kuuluva. Kato. Ahna. It's day 2 and we are fucked up. No. It was difficult yesterday. We got some fish, yeah, but we decided to try new places today. And we are on the same river, but little bit more up. Here is some lakes too. Today the plan is almost same than yesterday, but today we are not fishing pike. We are starting with rainbow trout and perch, and then we try to get some big chanders again. So now we're gonna start the fishing. Fish on! Good perches. Uusi perkäs. Yes, good perches. Niin kiva. On kyllä jännä, että on vähän eri väliä kuin se mitä eilen tuli tuosta valapäivä. Se on vähän tuo niinku rusehtava. Se riippuu myös päivänvalosta. Että... Yes, we got the perches with the violet. The perch's favorite is not this violet color. It's more like for sander.
perches like more natural colors in this water. Of course the green is working too, but I think that's more for chander too. But the orange is good for perch too. Ihan hyvä kova. Yes. Siinä on elävä kala. Kato! Siellä kävi. Pinnas joku parempi. Mutta esimerkiksi sen mä ymmärtäisin, jos äijä mikä kala seuras? Vittu varmaan kirre tai taime. Fish on! Yes. Isitä pikes. Äijä kalastaa 2 koukulla vaan. Fish on! Tosissaan. Tuo sama hauki varmaan. No, it's a different one. Isitä pikes. Mä jo haaveilin, että tossa olisi kirre parkis, mutta ei ole. Small sones. Kapun kaunin värillisen. Yes. Okay. So today is not the bass cap anymore. Today it's fly fisher cap. Yeah, we had to change the cap because most likely we didn't catch any fish because I had the Bass Pro Shop cap, and today is a different day, different plan, different fish and different mindset. Oho! Joku kävi jigin perässä. And here is good fish, we can see it. Straight from the radar. Siima poikki. It was a big pike. Wow. Straight from the loop. Mä tiedän, onko se ollut niin iso hauki, että se on imassut koko helahoidon kerran. Toivottavasti ei ollut hirveä kuha. Toi oli nimittäin niin monipuolinen toi mun uitto. Joo. Hauki ampun. Uatsa, kato! No, it's a good fish.
It's a nice one. Yes, it was a nice Thunder. Some action for this day too. Selkeästi pitäis valita uusi jigi. Kato nyt kun taas todella pienempää kuin kaupunki. Almost, yes. Minkä väriset? A little biggest. Nyt tulee syytää. Nyt on bileet. Tulkaa meille. Eikö se olisi kiva olla ja lokki? Kun jengi on aina silleen, että noilla on lyhyt elämä. Mut mieti kuinka paljon ne nauttii elämästä. Täh? Mä aina vaan kaikki liikut tähän mukaan ja keelään joku 80. Is it the biggest? Yes, it's difficult again. Need to try some different jigs if we get the Thunder to bite again. But like I said, it's really difficult in this time of the year. Oh, did you saw that? Damn. Again the same thing what happened here when we start. Okay, I try some new. No. Okay, let's try some new jigs. Jose, do you know what is Thunder? Thunder. Yes. I know Thunder very well. Thunder is a nice guy. No, it's not a nice guy. Because the Thunder is not accepting our jigs today. Siellä. Nice. Nyt on hyvä alentaa. No onko se mittakoha? Ei, en tiedä. Ja sit se... Hyvä. Onko se niin vaan kelasin? No tiedät sä mieti kun se väpätti, mä sanoin, nyt jos on Näytä kameraa se sun kuva sit. Here is. Mikä on Fish Hunter was the saver of the day? Yes. Nice biggest perches. Sanjata! Fish on. Is it biggest? Yes, it's Thunder. Thunder. I think it's a female. Tääkin olisi ihan täydellinen ruokakala. Purista sen vatsaan, katsotaan tuleeko se. On hyvä purra. Do you want to net? Olis hyvä purra. Ei tää, kyllä tää. Isit pertsis. Is it? Is. Perches. Yes. Nice little pertsis. Do you do? Think so.
näit sä? Ei ollut muuten hauki toi. Isit pikäs. Perkelee. Ei tuntunut yhtään hauelta. NFS Beats. Ai se on. Is it a good one? I think it's not a good one. Small thunder. Yes, it is. Let's put it fast back. Under a minute. No joo, hirveä. Onhan se. Komea raita. Camera. Yes, yes. Beautiful. Beautiful perch. 2 heittoa. Äijä. How was the day? Today was really difficult. We got few thunders, some perches and some pikes too. Also when I say that we are not maybe getting pike. So we got few pikes and then we got some hogs, then one rainbow trout was following and we got some pretty good action in this time of the year, even if we think about the years before this. So we have learned something. But yeah, thank you for watching and see you in the next video.